Moro, t'es en mer, kadulta, t'es en meidä, amfetamiini, pätkä, jäti, täskä, olla ei kännissä, soket kännissä, olla MC Maneja, faneja, meillä on paljon daneja, voitetaan joku vitsin skadeja, joku MC Mane yhtä vetää steppaa, ja sitten me voitetaan, jee, me ollaan Suomen gangsta-rapperit, eli Ice Cube, ei oo kukaan, koska täällä voittaa Suomen Easy E, ja se olen minä, MC Tommi. Teille ei oo mitään mahiksiin voittaa mua rap-battlessa. Mä hakkaisin sut, vaikka sulla olis detta, hänä fretka. Tarvin cashii kaikkeen dässi. Mulla ei oo muuten hyppyvää autoa, mutta kun mökkäri, joka ei edes enää toimi. Yeah, sulla ei oo edes fyrkkaa. Yeah, sulla ei oo MC, sä aina stane, aina fane. Sun mutsis menee stade. Stadis sanoo chillo muka mahitsii muu voitta. Mut kun siellä vaan on miettii, et onks Huge L se lempiräppäri. Ja sanoo, et Huge muka voit voittaa mut. No ei todellakaan, koska sen nimi on Hugo Uno. Sen oikea nimi on ihan joku Fuuno, Truuno, joku Dutsonin Duuno, yeah. Joku Dutsonin Jukka, joka vetää mukaan MC Mane, hänen fane, se saa turpaa fane, koska se on fani. Hei, Stepa sano, et syö papu, jos oot nälkäne, niin mäpä sanon, et jos sulla on nälkä, niin syö. Kaivokselassa, pizzeriassa, ihan missä vaan pizzeriassa, kaivokselassa. Täällä on kaikki pizzerioita, ne poita noita, ne on sun nimi Foita, on sun voita. Sitten hamossa, kun sen vähän näyttää siltä, se vähän läski, ne däski, janne päski. Mulla on cashi ja sulle ei däski, vaikka ois talvi, niin pidän sun tipperi ja käppi, aina päppi. He on sun dätti, jättä on mun aluetta gaddi, ne fätti, on sun vähän dätti, kätti, kätti. On the shit, on the fatty. Yeah, sä et sen vähän turpa. Tos tuu, ou Tänne sturda. Yeah, sä et sen turpa. Sä oot turpassa. Sä saat tossa ja tuosta. Hei, onks sul edes cashi? Nyt on talvi. Mut mitä sitten palmi, galmi? Mennäänkö malmi leijuvaa, koska me ollaan kaivokselasta. Vaikka olisit syntynyt, jos en mua muuta asu kaivokselassa, niin on hyvä juttu. Täällä on kaikkea, mitä voi tarvita ja aina farmita. Täällä on farmeja, jos asuu vaan pizzelijoita. Noita täällä on ostoskeskus, minkä nimi on Kaivokselan ostoskeskus. Mitä sitten? Yeah, onks sun fitte nitte? Mikä sen nimi oli, kun sen nimi oli Gangsta Nitte Fitte. Tää tulee MC pelata joka päivä MV3, MV2, kaikki MV. Yeah, täällä on Battlefield, pelataan kolmosta. Mennään kadulle, sanotaan, missä me ollaan. No, mä sanon, että me ollaan Kaivokselassa. Hän on dassa, he dassa. He dissaat Kaivoksella. Sitten sä turpa, jos sä sanot jota, yeah. No se on läppää. Vaikka sä sanois dättä, niin sä et voi tietää, onko se läppä on Suomen parempi kuin Stepa. Suomalainen on mun nimi. No ei, mun nimi on King Kong. Hei, joku Tokyo Drift on mukaan joku kova leffa. No mietipä, jos me tehtäis gangster leffa, niin tietenkin me voitetaan sillä Oskari ja Emma Kaala. On cashia, vähän rahaa. Oh, mitä sitten Dalaa palaa? Hei, autos palaa. See you later, man. Yeah. You are...